aivan täyteinen ja luultavasti et haluaisi tuota aikaa puoliajan jonottamiseen. Ratkaisu on löytynyt. Lataa maksuton jonoton sovellus App Storesta tai Google Play -kaupasta ja tilaa juotavan etukäteen applikaation kautta. Tämän jälkeen voi joutaa jonotonin kiskeltä ABC-katsomon takaa. Siis lataa jonoton. Tämän ottelun ohjelmisäntänä toimii jonoton. Kisit tulee siis tänään aivan täyteen ja luultavasti et halusi tuota aikaa puoliajalla jonottamiseen. Ratkaisu on löytynyt. Lataa maksuton jonoton sovellus
Play-kaupassa ja tilaa huomaamat etukäteen applikaation kautta. Tämän jälkeen voit noutaa Jonathanin tiskiltä ABC. Katsomaan takaa tilamasi tuotteet. Kaikille oikein hyvää maanantaita ja tervetuloa teille kisahalliin ja toiseen kävijänä otteluun Kapajaan Seagulls. Seagulls ja Kapaja pelasivat tiensä jatkoon pudotuspeleissä. Seagulls pukisti puoliväli edessä Kouvoon ja Kapajaan BC Nokian.
molempien joukkueiden sarjapuolivälin erissä oli 3 voittoa ja 1 tappio. Tässä välillä sarjassa pelataan paras 7 systeemillä, eli finaalipeleihin päästään. Päästäkseen vaaditaan 4 voittoa. Ensimmäinen välillä ottelu pelattiin lauantaina Joensuussa ja tästä niin sanotusta thrilleriottelusta kapaja vei pidemmän korneen. Hyvä yleisö! Kai! 5 pisteellä. Tänään siis sijoitsilla on oiva mahdollisuus tasata otteluvoitot tasan. Ja tästä ottelusta on myös odotettavissa hyvin tasainen kappailu. Ottelu isäntänä tänään Jonoto. Ja kaikille lapsiperheille tiedoksi, jos mukanaan kukin poikas ja sijoitsin leikkinurkaus löytyy D-katsomon takaa. Lastenhoitaja leikittää lapsia ottelun ajan ja paikalta löytyy liukumäki, liikennematto ja paljon lelua. Puoli ajalla meille esiintyy Lepalo Show, Belenos ja silloin hallittaa saavutetaan talot, joten olkaa varovaisia silloin.
toivotan lämpimästi tervetuloa teille kisahalliin seuraamaan Seagulls Pors liigan toista välieräottelua, jossa Lokia Terrafis saapuu Kataja Basket. Tämä ottelu on siis toinen välieräottelu paras 7. systeemistä. Tilanne joukkueen välillä on 1-0 Katajalle, joten tässä ottelussa Seagullsilla on oiva mahdollisuus tasata tili. Ottelussa on luvassa kiihkeä kamppailua matkalla kohti Korisliigan finaaleita. Aloitetaan pelaajaesittelyjä perinteisesti ensin ottelun vierasjoukkueen Kataja. Numero on 1, Ilari Seppälä. 3, Vesa Häkäläinen. 4, Jesse Niemi. 6, Jervi Kristo. 7, Atte Temppu. 8, Topi Huomela. 9, Jukka Kapteeni Tekku Ratko. 15, Ryan Brown. 23, Justin Bradley. 25, Jacket Brian. Sekä 40, Johannes Masalo. Joukkuetta valmentaa Ben Gibson sekä Tuomas Oja. Hyvä yleisö, kaikki käsiä yhteen. Tässä tulee Helsinki valmentajana Jesse Talikka. Apuvalmentajana Petri Velli. Päävalmentajana Mikko Markas. Joukkuejohtajana Mikko Vilke. Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa Korisliigan välieriin. Ottelun erotuomarikoonikko tänään Ville Selkee, Ari Valkamäki sekä Karolina Andersson. Ottelussa myös paikalla komissaari Hattu Kauppinen.
joukkueiden aloituskokoonpanot katajalle kentälle 1 Ilari Seppälä, 3 Vesa Mäkäläinen, 6 Jeremy Bristol, 9 Teemu Ratikko sekä 15 Ryan Brown. Ja Seagullsista kentälle 4 Armola Storinen, 5 Jeremy Jackson, 11 Carl Lippu, 18 välillä ensimmäinen ottelu kontra päättyi Jason Katajan liukkaan 24-29 voittoon. Joukkueet ovat tällä kaudella kohdanneet pudotuspeli ottelun taulukko 5 kertaa. Katajan voittanut 4. Seagulls ainoastaan tuon kauden avauspelin. Tarkemmin ottaen lokakuun, anteeksi, joulukuun 16. päivä silloin teollan kisallilla Seagulls voitti 104-100. Silloin kotijoukkueelta Gerald Junior aikasti 23 pistettä. Mutta 4 viimeisintä ottelua tosiaan on mennyt tänään sinisessä paidassa pelaavalle Joensuun Katajalle. Kaiken kaikkiaan joukkueet on kohdanneet Korisliigan aikana 13 kertaa, josta peräti 10. Ottelusta on merkattu joensuulaisille, joten aikamoista dominointia sillä saralla. Lähes kaikissa tilastoissa, levypallossa, tehtyissä pisteissä, syötöissä, 40% näissä keskinäisissä on. Joensuulaisryhmä on ollut edellä, joten kova on. Ja Mikko Varkasen ryhmällä ei olla tästä. Osta historian ensimmäiseen Korisliigan otteluun. Hyvän yleisöön ottelun suorittaa Euroopan ovat tänään Ville Selkeä, Arisa Valkamäki sekä Karsten Andersson. Ja saapuu tilaisuusta myös kannattajia tähän otteluun. Ja erityisesti kannattaa seurata taistelupali pari rannikko. Mikkari ja Enäväki valmistaa viimaa. Tänne otteluun Lukit vastaan Katajaan. Lautana pelotusottelussa vierasjoukkueen Jorgens Bradley oli paras pistemistä. Ennen kauhellassa helsinkiläisten paras kahdellinen kahdella pistellä. Näin ottaa tämä. Maanantai käyntiin toinen välieräottelu. Toinen hieman joukkueen välillä. Kaksi pistettä nyt voittaneet. Eli toinen on Kataja, joka viime kaudella voitti rukkotana, mutta sitten en saa vaihtoehto kippuun viiseen oikealle ensimmäisellä kierroksella. Yeah, I know.
hiukan vaikea syöttö. Pistole ei saa sitä halua. Kukkarinen. Sauvoilassa. Nyt tulee tietokolli. On jaottu jälleen vaikeaan aikaan, eikä päästä mihinkään. Rannikko. Seppälä. Pistole reitto. Paikka vaan. Pikkarinen.
ja yhteen. Brown. Hakee loistamaan tuota Bristolille, joka ottaa nyt toisesta. Hakee uskallaan avat erinomaista. Bristol. Tämä on suhtari on jatkuu pitkän torstaina. On erinomainen, siihen Seppälä nyt aivan ei kuitenkaan ehdi tuohon syöttöön. Ihan ei samalla raiteella ollut, mutta erinomainen syöttö. Abel. Raymond Kauvalas. Nyt on Heinosella täysin vapaa heittopaikka. Kolme pisteen heitto ei mene kuitenkaan. Lee taistelee pallon itselleen ja käy laittamassa varmat kaksi pistettä ja vapaa heittoviivalle. Erinomainen suoritus. Samassa tilanteessa virhe, Kapaja 4, Jesse Niemi. Ensimmäinen henkilökohtainen virhe, toinen joukkueen virhe. Ja myöskin takahurvaa, tilanne 15-17. Kissa halliin, nähdään hetkiin. Bryant. Pallo Seppälälle. Seppälä vastaa Weinbergin. Hyvin kääntyy Seppälä jälleen nostaa 20. On mies kyllä peli päällä tänään. Samalla viimeinen minuutti. Ensimmäisestä neljännesestä on löyty käyntiin Kauvolassa. Erinomainen syöttö Heinoselta, se osuu. Nyt Karolina Andersson ei sitä näe, mutta mielestäni se kyllä osuu siihen juos ulos pelaaja. Sen takia Kauvolassa ei palloa ota haltuun, kun olettaa, että päädystä jatketaan. Tällä kertaa tuomio menee kuitenkin näin ja vierasjoukkueen pallonhallinnan jatketaan. Vilja heittokellon ero 15 sekuntia. Joten viimeinen hyökkäysvuoro jää tässä. No, luultavasti Katajalle, koska siinä nyt sitten käy pallon menetys. Kauvolas. No nyt se menee Jesse Niemen käsien kautta. Heittokellossa 16, pelikellossa 22 sekuntia. Jäljellä 16 sekuntia. 6 sekuntia jää. Joensuulaisille vielä aikaa tähän. Loistava upotus Raymond Crowell, tilanne 17-19. Kauvassa lähtee rannikko nostamaan. 7 sekuntia. Pikkuhiljaa alkaa olla kiire sieltä. Weinberg ottaa sitten virheen, saa hänen toinen. 5 sekuntia tasan jää. Peli kello on
Antti Niskanen tulee tässä kohtaa vielä sisään Vannebergin istumaan. Nyt sitten katsotaan mitä Kavaja keksii. Brian hakee oman pitkän kakkosen, on erinomainen. Palopussiin ja näin tauolla mennään 17-21 vierasjoukkueen johdossa. Todella tasainen ensimmäinen neljännes. Kyllä Kataja on kova joukkue, sen tämä ensimmäinen 10 minuuttia myös osoittaa. Ja ennakkosuosikit menivät siis ensimmäiseltä kierrokselta kaikki jatkoon, runkosarjan kaikki neljä ensimmäistä joukkuetta. Vilpas, Kataja, Seagulls ja Karhut. Ja on kyllä niin tasainen nelikko, että kuka tahansa voi ottaa tänä vuonna himotun panteripatsaan. Erittäin hieno pudotuspeli kevät Kodisliigassa meneillään. Varkoksen ryhmällä on nyt miettimistä. Levypallot menivät Katajalle tässäkin neljänneksellä ja ne on tärkeitä. Ne täytyy nyt onnistua voittamaan. Ja tämä on iso peli, jos täältä tulee kotiluolasta tappio. Kataja 3-0. 2-0 ottelusarjan johdossa sitten tuohon kolmanteen peliin. On hyvin vaikea tilanne ja Larkas ja kumppanit tietävät sen. Ei aivan pakko voittaa, mutta lähes tulkoon on helsinkiläisellä kyllä tänään. Kotietu on niin suuri näissä peleissä. Molemmat joukkueethan menivät 3-1 otteluvoitoin välierävaiheeseen. Tämän ottelu kuormitusta on molemmille joukkueille tullut saman verran. Puolivälierät mentiin paras viidestä. Ja nyt sitten välierät ja finaalit mennään paras seitsemästä systeemillä. Ja nyt sitten tilastot tulevat jälleen hiukan jäljessä, ovat jäätyneet, näyttävät meille lukemia 10-12, joten en nyt osaa sanoa, kun tässä vaiheessa on paras pistemies. Mutta näin mutulla, niin Ylari Seppälä on kuitenkin vierasjoukkueelta nakuttanut mielestäni eniten pisteitä, mutta Mikkari on hiukan ongelmissa, siellä saa nyt ikävästi sitten Bryant ilmeisesti. Mikkarisen käsi osuu suun seutuville. Tuleeko sieltä verta? Ei näytä tulevan mies pysty jatkamaan. Samalla siellä sivulta Vesa Mäkeläinen polkee kuntopyörää kentän laidalla. Pitää itsensä lämpimänä. Abson. Askelvirhe. Bryant pallossa. Abel on tullut kentälle myös. Bradley. Heitto ilmaan tällä kertaa takarautaan ja tulee suoraan Abelin ulottuville. Hän poimii tuo pallon helposti. Nikkarinen. Lindbom. Hyvä heitto laidasta. Nyt siellä Conley on jälleen kerran turvallaan. Rannikko kääntää nopeasti. Pelaa hyvin siinä laitaan. Nyt on aivan vapaa heittopaikka. Ei kuitenkaan onnistu Bryant ja Seagulls pääsee hyvin nostamaan 3-2 vastaan. Loistava syöttö ja sieltä käy. Lindbom laittamassa Collin tarjoulusta pallon. Pussukaan 19-21. Erittäin kova tempo ottelussa. Väestöpäähän mennään hurjaa vauhtia. Mielenkiintoista nähdä kuinka pitkään molemmat joukkueet tätä jaksavat. Vai viimeistään puolen ajalla päävalmentajat sitten rauhoittelevat. Rannikko saa kuin saa pidettyä pallon sisällä. Bryant pelaa sinne laitaan. Sieltä 3 pisteen heitto ilmaan ja sinnehän se menee. Turgis Bradley.
paras pistemies tuossa joukkueiden edellisessä kohtaamisessa. 25 pistettä silloin. Lindbo. Mikka Rinner. Devonte Abson joutuu vaikeaan paikkaan. Pallo pussiin. Ja kyllä, kori hyväksytään nähdäkseni. Ja tilastot ovat nyt sitten aivan sulaneet käsiin. Koitetaan niitä saada vielä tuossa jossain kohtaa. Lari Seppälä tulee samalla kentälle. Ensimmäinen vapaa heitto helsinkiläiselle tänään. Anteeksi toinen. Se ei mene sisään. Bryant jälleen ohjaa peliä. Ilari Seppälä tulee hakemaan. Brown. Oli puolustaa hyvin, pallo Seppälä ja Seppälä hakee. Olipa erinomainen ratkaisu. Siinä hän huomaa pulun silmällä, että pelikellossa on enää 2 sekuntia ja hakee tuolta. Pari 3 metriä kaaren takaa heiton ja sehän menee vielä sisään kaiken lisäksi, joten erinomainen ratkaisu siinä. Päätyrajalla jatketaan 14 sekuntia on aikaa rakennella tästä Pori. Abel, Conley pyytää syöttöä. Abel ei sinne kuitenkaan syötä. Nikkarinen nyt hakee. Nikkarinen oma ratkaisu. On hyvin vastaavanlainen kuin Seppälän ratkaisu hetki sitten toisessa päässä. Tilanne kaventuu. 24-27. Bradley. Hyvä heittopeliä. Seppälä, ja sieltä tulee samaa tien. Kyllä Seppälä on peli päällä. Näissä keskinäisissä Joensuun Kataja on hallinnut myös. Kaana takaa, siikaus, prosentti on siellä 28 ujakoilla, kun Joensuun Kataja on heittänyt 38% tarkkuudella nämä 3 pisteheitot sisään. Keskinäisissä siis, se on kova lukema. Molemmat joukkueet vaihtaa. Katajalta kentälle 6, Kevin Bristol. Ja Seagullsilta kentälle 8, Timo Heinonen. Tehdyissä pisteissä on järkyttävä ero keskinäisistä otteluista. Kataja tehnyt 90 pistettä keskimäärin Seagullsia vastaan. Seagulls puolustaan 74. Tilastot ovat tilastoja, mutta kuitenkin. Paljon on ollut. Kataja edellä. Nyt oli hyvä katko. Jason Colley pelaa Heinoselle. Heinonen käy laittamassa 2 pistettä pussiin ja 26-33 on tilanne. Kuusi minuuttia jäljellä toista neljännestä. Hienoista Katajan hallintaahan tämä ottelu on tähän mennessä ollut, kuten oli tuo ensimmäinenkin. Seagulls on koko ajan. Seagulls DC. Askeleen perässä. Ensimmäinen joukkueen virhe. Molemmat joukkueet vaihtaa. Seagullsilta kentälle 2, Alex Wendelberg sekä 15, Junior Lee. Katajalta kentälle 3, Vesa Mäkäläinen. Bryant heitto ilmaan. Tää kuitenkin lyhyeksi. Colley. Vaikea syöttö sinne Junior Leelle korin alle. Sieltä kuitenkin löydetään virhe. Ryan Brown, virheen tekijä. Ja Ilari Seppälä tosiaan 14 pistettä tänään. 3 levypalloa, 1 syöttö. Erinomainen aloitus. Vainenberg vaikeaan paikkaan. Hyvin puolustaa Kataja. Bryant. Pelaa viedään Bristolille. Bristol takaisin Mäkäläiselle. Hiukan seisoskellaan. Odotellaan mitä kaveri tekee.
Brown, anteeksi Bryant. Kahden pisteen heitto ilman, nyt ei Bryantilla heittopelipalloja. Heinonen. Tolli pyytää, ohjaa Heinosen. Ja nyt Heinonen on siellä sitten turvallaan. Kun oli 10 sekuntia heittokellossa. Weineberg pelaa Conleylle, Jason Conley askel, kaukaa heitto, ei mene sisään. Heittopeli ei nyt kuule tällä hetkellä. Helsinkiläisellä erinomainen ratkaisu Brownilta. Pallo pussiin ja vapaa heitto viivalle. Antoni Ykkönen tulee samalla Weinbergin tilalle. Weinbergilla on jo 3 henkilökohtaista virhettä. Kataja 9 pisteen johdossa. Ja Vapari pussiin. Ero 10 pistettä Katajan hyväksi. 26-36. Rion Brown upottaa. Tuohon sieltä tulee vastaus sitten. Brownti junior. Hänenkin täytyy nyt nousta sitten esiin näissä peleissä ja siellä vähän Bristolia. Turhautuu Junnu Liin ja tönää se miestä siitä pois. Bristol saa siinä sitten Bryantin syötön omaan naamaansa ja liikää siellä taputtamassa. Koko ajan pientä vääntöä on Liin ja Bristolin välillä nyt. Mikkarinen hakee oman ratkaisun, joka on erinomainen. Antto Mikkarinen ja jälleen kerran. Ja nyt sitten tuomari käy. Katoja ottaa aikallisen samalla, siellä on Lee ja Bristol sitten puhuttelussa. Siinä viimeisen parin minuutin aikana molemmilla jotain pientä kähinää keskenään, mutta ei siinä sen. Antaa poikien hiukan painia. Isosta asioista kuitenkin pelataan. 30-36 on tilanne, 4-16 jäljellä ja Katajan aika lisä. Siikasti parhaat pisteen miehet. Junnu Lee, Kaldimpun ja Antoni Ikkanen kaikki 5 pistettä mieheen. Irsjokkuolta Bradley 6 pistettä, Brown 10 pistettä ja Ilari Seppälä 14 pistettä. Huomattavasti tasaisemmin siis helsinkiläisryhmällä jakautuneet nuo pisteet. Jason Conleylla myös niin ikään 5 pistettä. Rian Brown, Antoni Ikkanen molemmat 3 korjautunutta syöttöä. Levypallotilastot 11-13 vierasjoukkueelle. Mutta heittoprosentit kaaren takaa, Joensuun Kataja, 58% kolmen pisteen heitot sisään, 7 onnistunutta. Seagullsilla 3-8, prosentiksi muodostuu 37. Siinä on aika iso ero. Muuten tilastot varsin tasaisia tässä vaiheessa. Ja rummutus jälleen kerran käyntiin. Bristol. Bryant. Nyt Seppälä hakee itsensä hyvin vapaaksi ja pallo ilmaan. Ja se menee jälleen kerran. Ilari Seppälä 17 pistettä tänään. Tekee rumaa jälkeen. Heinonen pelaa Junnu Liille korinalle. Viivastaan Bristol. Pallo takaisin Cowellsille. Lee tulee tekemään sen pienen screenin. Nikkarinen löytyy laidasta. Heitto ei mennä sisään ja Bryant nostaa nopeasti. Lähtee haastamaan Cowellsia. Pääsee tulemaan ohi ja laittaa pallon pussin, kyllä. Samalla on larkatuttaa sitten aika lisänä. 30-41 ja näin yhtäkkiä ero kasvaa sitten 6-11. Näin ne tilanteet muuttuvat. Piuhan tahtiin. Tämän jälkeen voit kauttaa sen tiskiltä ABC-kansalaisuudesta. Koko ajan on.
Joensuun katoja niskan päällä. Kun 3.33 on jäljellä tätä toista neljännestä. Ilari Seppilä tosiaan 17 pistettä. Kolme levypalloa, yksi korjaus, nyt syötte nämä kaikki 14 minuuttiin ja 4 sekuntiin, joten mies tekee tänään kyllä varmasti kovaa jälkeä. Rion Brown mukavasti myös 10 pistettä, 3 korjausta, mutta syöttöä ja 3 levypalloa. Hiukan odottavaa on tunnelma myös isähallilla. Katajan kannatus. Ryhmä on se tällä hetkellä, joka täällä pauketta pitää. Ja aivan on siis loppuun myyty tuhaten. Seisomapaikat kaikki myyty. Lähes koko 12 000 katsoja täällä on tänään. Antoni Karinen. Mutta heti aikalle sen jälkeen 2 pistettä. 9 pistettä miehellä nyt sitten tuo heiton myötä tänään. Bryant joutuu siinä vähän vaikean pakkaan Timo Heinosen jalan kautta pallon päädystä. Katsotaan mistä jatketaan. Nyt siinä pyydetään sitten luuttua ja sen ilmeisesti jonkunlainen tahma kisahallin parketissa, johon Bryant sitten liukastuu tai kompastuu. Ja peliä jatketaan Katajan sivurajalla. Hyökkäysaikaa 14 sekuntia. Näin, viimeiset 3 minuuttia toisesta neljänneksestä. 9 pisteen ero Ilari Seppälä. Nyt oli kyllä onneton heitto tällä kertaa. Se jää metritolkulla lyhyeksi. Sattuuhan sitä. Mikkarinen. Junnulihan oli loistava blokki. Siinä näyttää kyllä Bristol sitten Liille, että kuka hän on miehiään. Mikkarinen joutuu ottamaan virheen siellä jälleen, nyt sitten luututaan. Näin päästään vihdoin sitten jatkamaan. Brown. Pelaa laitaan Seppälä. Pelaa loistavasti. Yrittää loistavasti Bristolilla, mutta nyt Jung Yli lukee tuon syötön. Sesu Kolli. Kauvalas. Nyt puuttuu hiukan ajatus kyllä Siikalsen hyökkäyksestä. Junnu Lee työntää siitä Bristolia sivuun, saa väkisin heiton ilmaan ja sinnehän se menee. Ilo menee seisoskeluksi. Kataja tietysti puolustaa myös hyvin, mikä saa sen näyttämään siltä. Ja nyt sitten tilanteen ulkopuolella on tullut hyökkää virhe. Onko se jälleen Bristol ja Liikun siellä ottavat yhteen? Kyllä. Nyt täytyy kyllä sitten Kervin Bristolin pikkuhiljaa rauhoittua jo. Miehellä on hiukan soppa kiehunut yli. Kuumaverinen kaveri. Bristolkin, joka pelaa keskimäärin 24 minuuttia per peli. On aivan näitä avaamia. Jälleen Bristol siellä. Voittaa vielä blokata. Liin heittoa nyt sitten ottaa Gibson tässä kohtaa aika lisän. Minuutti 53 jäljellä ja Seagulls kappula siihen 5 pisteen päähän. Liillakin 7 pistettä tänään. Anteeksi, 9 pistettä tietysti.
suuntaa esityksen ajaksi, joten pyydämme teiltä erityisvarovaisuutta. Ja valo show tulossa siis puolijoille, joten ei missään nimessä kannata sulkea lähetystä. Molemmilla joukkueilla tiistopalleen samat heittoprosentit, 55-16 onnistumatta heittoa kaiken kaikkiaan. Ero on vain se, että noista 16 onnistuneesta Katajaan 8 onnistunut kahden takaa ja Siikas ainoastaan 3. Joten se selittänee sitten tuon eron. Molemmilla yksi onnistunut vapaa heitto. Ja nyt sitten kyllä pelaa Kataja kyllä erittäin huolimattomasti tuon tilanteen, sieltä joutuu Kataja 23. Nyt sitten Sergius Bradley ottamaan virheen itselleen. Viides joukkue virhe. Telian vapaa heittovillalla Seagullsi 4, Antto Nikkarinen. Nikkarinen laittaa ensimmäisen vapaaheiton sitten varmasti sisään. Kokoonpano on merkitystä pelaajista. Seagullsilta kaikki ovat pelanneet. Vierasjoukkueet Atte Perttu ja Lasarov. Ainoat, ketkä ei ole kentällä käyneet. Ja Jesse Niemi tulee nyt sitten samalla kentälle. Tilanne 38-41. Hän on Seagulls tuo 11 pisteen eron jälleen kuronnut sitten 3 pisteeseen Cowells ja onko se niin, että Bradley saa siitä sitten? Kyllä. Nyt siinä ehkä hiukan huolimattomasti pelasi Cowells. Ja täydet sekuntit kelloa. Bryant hakee kaukaa ja hakee sieltä virheen vielä Nikkariselle. Olipa, nyt oli hyvin pelattu. Ja tuoden hyväksytään samassa tilanteessa virheessä. Daryl Bryant. Nikkarinen toinen virheen neljäs joukkuevirheen. Perian vapaa heittoviivalla Katajan 25. Bryant yhden heiton turvin. On pelannut tällä kaudella yhteensä 11 kamppailua ja piste keskiarvo 17.1. On tärkeä palanen joukkuetta. Lindbom. Tolle näyttää Lindbomille mihin hän haluaa miehen. Lähtee sitten itse ajamaan. Jesse Niemi puolustaa hyvin. Konlit laittaa oman levypallon sitten pallon pussiin. Ja pistettä ero. Ja tätä poistaminen jäljellä 1 minuutti. Ja nyt menettää sitten Rojan pallon. Raymond Cowells pelaa Nikkariselle. Nikkarinen ei saa palloa pussiin. Lindbom nyt taistelee siellä. Nyt siellä Bryant samalla maanpinnasta toista miestä siellä itseään loukannut. Nousee sieltä kuitenkin Lindbom vapaaehto viivalle. Kataja 4, Jesse Niemi, toinen henkilökohtainen virhe. Telian vapaaehto viivalla. Omat joukkueet vaihtavat Bryant vaihtoon Ilari Seppälä kentälle. Nikkarinen ja Abel vaihtavat sitten päittään. Molemmat joukkueet vaihtaa Seagullsilta kentälle. 51 sekuntia on jäljellä tätä. Toista 10 minuuttista. Yleensä pikkuhiljaa alkaa suomalaisen tapan valumaan virvokkeiden pariin. Ensimmäinen heitto Lindbomilta tulikin ohi. Nämä ovat isoja pisteitä. Vapaa heitto otti 3-5 Seagullsilla. Toinen sisään Lindbominkin vapaaheittoprosentti tällä kaudella on ollut 67. Se on
varmasti semmoinen asia, jota voisi sitten kesän aikana hiukan kehittää. Hyvää kannustusta tulee nyt helsinkiläisiltä. Ja ilmeisesti sieltä kyynärpäätä nyt sitten on tarjoltu Remi Abelin toimesta. Se on ensimmäinen henkilökohtainen virhe ja Nikkarinen on tulossa sitten uudestaan kentälle Jason Collin vaihtoon. 28,5 sekuntia edellä Bradley vapaaheitto viivalle. Erittäin kuuma on täällä Töölön kesähallilla nyt jostain syystä. Ensimmäinen upa. Selostamussakin aivan hiki pisarat virtaavat. Molemmat sisään, näin. Ero 5 pisteeseen ja peli- ja heittokellon ero on 4 sekuntia. Varmasti tämä haetaan pitkällä hyökkäyksellä. Se on nyt varmasti tärkeää saada tähän onnistuminen. Ennen taukoa kavennettu ero mahdollisimman pieneksi. Nikkarinen ei lähde vielä. Remy Abel, 3 pisteen heitto. Ei mene sisään, Lindbom taistelee, 4 sekuntia aikaa. Nikkarinen ajautuu vaikea paikka, nyt heiton tullut, on tultava ja sinne menee Carl Lindbom. Saa viime hetkellä heiton ilmaan ja näin Seagulls lopottaa tärkeän 3 pisteen heiton ja taavulla mennään. Katajan 2 pisteen johdossa 44-46. Nyt älkää missä nimessä sulkeko lähetystä, valoshow on nimittäin tulossa. Selostamossa tuon kuitenkin happea 20 minuutin ajan ja sen jälkeen palataan kolmannelle neljännekselle.
Hyvä yli, Benetos. Metro Helsinki. Paras sekoitus. MetroHelsinki.fi. Hieman puoliaika tilastoja. Rapajan parhaat pelaajat numerolla 1 Ilami Seppälä. Ottelussa hän on tehnyt 17 pistettä ja 3.
hittoprosentti on huima 83.3%. Pelissä hän on myös ottanut 3 levypalloa. Muita hienosti suoritteita pelaajia ottelussa numerolla 15 Ryan Brown. Ottelussa hän on heittänyt 10 pistettä ja napsinut 3 levypalloa ja antanut 3 korin ottanutta syöttöä. Seagullsien parhaimmistoa numerolla 4 Anton Nikkorinen. Ottelussa hän on heittänyt 11 pistettä ja antanut 4 korin ottanutta syöttöä. Muita ansaintoita pelaajia Seagullsista numerolla 11 Van Lippu. Hän on tehnyt ottelussa 9 pistettä ja ottanut 4 levypalloa. Kolmosen heittoprosentti hänellä on 66.6%. Junnu Lee, hän on ottelussa tehnyt 9 pistettä, ottanut 2 levypalloa sekä hänen kakkosheittoprosenttinsa 80%. Hyvä yleisö, niin meillä on oiva mahdollisuus hyödyntää Jonoton. Jolle te ole vielä ladanneet appia, ladatkaa se joko App Storesta tai Google Play -kaupasta ilmaiseksi. Tämän jälkeen voitte tilata. Haluamme tuotteet etukäteen applikaation kautta ja sen jälkeen hakea ne ABC-katsomon takaa. Joten ladatkaa siis Jonoton.
As you get older, life becomes all about following a few simple rules. Be a gentleman. Work hard. Mind your manners. Respect your elders. Get a real job. Be responsible. Dress proper. Start a family. Move to the suburbs. Be humble. Listen to advice. And hey, boy. Yleisö Seedos palkitsee jokaisesta kotipelissä yhden kannustajan. Tämän ottelun voittajana on Laura. Hän on henkilön lisäksi todella aktiivinen Seedos-kannattaja myöskin vielä otteluissa. Onneksi olkoon. Palkinnon tarjoaa ravintola Puu.
tervetuloa takaisin suoraan lähetykseen Helsingin Seagullsin ja Joensuun Katajan välisestä toisesta välieräottelusta. Tauolla mentiin vierasjoukkueen kahden pisteen johdossa 44-46. Kaiken kaikkiaan tasainen kamppailu meneillään. Joensuun Kataja kävi jo 11 pisteen johdossa, mutta Seagulls kiri aivan tuntumana. Nyt ero on tosiaan tuo 2 pistettä. Ennen kuin lähdetään pelaamaan 3/4. Ilari Seppälä tänään 17 pistettä on sillä vierasjoukkueen paras ja kotijoukkueen paras Antto Nikkarinen 11. Tilastot ovat melko lailla tasan. Levypallotilastot tasan 15 molemmille. Heittoprosentit Katajan hyväksi 56-52. Ainut iso ero on 3 pisteen onnistumisissa. Sinne prosentit vahvasti Katajan puolelle. Kataja 14 yritystä 2/8 onnistunutta. Prosentiksi muodostuu 57. Kauellas heitto ilmaan ja tuo vastaava 3 pisteen siikalla. Sillä on 36-3 onnistunutta 3 pisteen heittoa. Näin yleisökin pikkuhiljaa kipua takaisin penkeille ja paikoille. Kauellas poimii levypallon. Kolli. Lindbomin kautta Nikkariselle. Pallo jäi Levante Absonille. Ja sieltä tulee Raymond Kaulis, joka tasoittaa tämän ottelun. Näin pitkästä aikaa ollaan tasalukemissa sitten tämän kamppailun osalta. Kervin Bristol kävi ensimmäisen puolen aikana todella lämpöisenä parin otteeseen. Nyt katsotaan, onko Greg Gibson saanut miehen rauhoitettua tähän toisen puoliskon alkuun. Loistava uputus Ian Brownilta ja näin Kataja jälleen 2 pisteen johtoon. Mielenkiintoista on kyllä tuo kuntopyörä, joka on tuolla Joensuun Katajalla matkassa. Siellä vähän väliä käy joku pelaajista lämmittelemässä jalkoja. On varsin hyvä ratkaisu mielestäni pitää sen lämpimänä Kauelis laidasta 3 pisteen heittoa. Sinne menee Nikkarinen tarjoilee jälleen kerran ne Kauelis. 5 pistettä tähän ensimmäiseen 2 minuuttiin. Seagulls johto. Mäkeläinen joutuu vaikeaan paikkaan. Saa kuitenkin heiton ilmään ja menee sisään. Mukavasti vaihtuvat tilanteet ja johtoasema. Devante Absson oli hyökkäjä virhe tuossa tilanteesta. Rannikko. Mäkäläisellä on tilaa, ei kuitenkaan lähde heittämään. Seppälä. Ja sieltä tänään tuntuu uppoavan kaikki pussiin. Mäkäläinen jälleen Conleya vastaan. Saa heiton ilmaan, ei kuitenkaan mene tällä kertaa sisään. Mies kiroaa siinä. Nikkarinen. Pallo Conleylle. Conley askel taakse, heitto ilmaan. Brown poimii. Ja nyt vähän hätäilee kyllä Brown. Cowells. On aikaa katsoa. Raymond Cowells upottaa. Nyt oli kyllä Rion Brownilta. Huolimattomasti pelattu tuo tilanne. Aivan ilmainen heittopaikka. Ja Cowells 8 pistettä tähän heti 3/4 kärkeen. Rion Brown. Rannikko. Tuleeko vastaus eti? Jaa, Teemu Rannikko. Kokemuksella pallo pussiin. Kataja jälleen johtoon. Nyt on johtoasema vaikka 4 kertaa tässä muutaman minuutin sisään. Peli virtaa mukavasti. Absson. Powell sakee jälleen ja sinne menee. Nyt Powell siupottaa kyllä kaiken. Mutta nyt on Powell kyllä
hirmuisessa iskussa tähän neljänneksen alkuun. Ei onnistu nyt siitä Mäkäläinen. Kauallas. Lähtee jälleen kerran yrittämään. Ja on se nyt kumma juttu! Raymond Powell ja jokainen menee. Aivan kammottavaa. Ja Seagulls on kääntänyt pelin 58-53. Ja Raymond Powell syvät nämä naiset herrat. Kaikki nuo 14 pistettä sieltä on nyt on semmoista heittopeliä, että eihän tästä nyt tule yhtään mitään. Molemmat joukkueet tarjoilevat kyllä niin laadukasta koripalloa tällä hetkellä. Nikkarinen. Mutta okei, Nikkarinen oma ratkaisu ja sekin menee sisään. Heijaa. Mitä tekee rannikko? Nyt epäonnistuu syöttöä. Bristol ei saa aivan palloa haltuun sinne. Niistä liput saa hiukan näppejä väriin. Jason Conley harhauttaa rannikon. Pelaa sinne Upsonille, joka aivan onnistuu tuossa donkauksessa, mutta pääsee heittämään kahta vapaa heittoa. Nyt oli Conleylta upea harhautus. Viisi minuuttia pian pelattu. Tästä kolmannesta neljänneksestä. Ensimmäinen joukkue virhe. Molemmat joukkueet voittaa. Katajan tekentele 23, Jarkios Bradley. Ja Seagullsin tekentele 2, Alex Vedenberg. Sekä 8, Timo Heinonen. Ja Devontae Upson vapaa heitto viivalla. Ensimmäinen sisään Upson tänään. Nyt 5 pistettä. Raymond Cowles nyt sitten 16 pistettä tähän iltaan. Siihen 14 pistettä tuohon 3 minuuttiin, mikä on aika kova saavutus. Sitä voi jokainen katsoa sitten käydä itse kokeilemassa. Seppälä. Ai ai ai. Nyt Heinonen loukkaa olkapäänsä ja nyt näyttää pahalta. Yleisökin hiljenee täällä katsomaan nyt sitten. Onko olkapää nyt mennyt sitten Heinoselta sijoiltaan? Heinoselle siitä virhe hiukan nyt näyttää huolestuttavalta. Kyllä se nyt ikävä kyllä näin on, että Heinosen peli kyllä päättyy tähän. Seurataan tuota tilannetta, mutta ikävä tilanne. Heinonenkin on pelaaja, joka ei kyllä pienistä valittele. Rannikko. Seppälälle pallo. Bradley. Heitto. Ilmaa mutta Lindbom blokkaa sen erinomaisesti. Jason Conley, Lindbom. Alex Weinberg. Jason Conley. Vaikean paikkaan joutuu. Nyt hakee sitten oma ratkaisun eturautaan. Saa pallon itse uudestaan. Ehkä vähän turhaan hakee sinne sumppuun itsensä. Siinä olisi ollut vapaana vaihtoehtoja, mutta ei nyt onnistu siellä. Nyt sitten teipataan Lindbomin olkapäätä. Kylmäpussi laitetaan sinne. Kyllä se taitaa niin olla, että Lindbomin pelit ovat tämän illan osalta ainakin ohi. Toivottavasti ei nyt koko kevään osalta. Se on sääli. Se on iso menetys. Raymond Cowell. Jälleen kerran. Kyllä mies upottaa tällä hetkellä ihan kaiken sitten aika lisää. Joensuun Katajalta. Raymond Cowell 16 pistettä tähän kolmanteen neljänneksen tässä kohtaa, kun 4-0-9 pelaamatta. Voisikaan sanoa, että ihan mukiin menevä suoritus.
Gigantti-katsomossa tänään näin Helsingin basket. Gigantti tarjoaa kauden aikana mahdollisuuden pääkaupunkiseudun junioriseuralle tulla katsomaan huippukorehalaa kisahallille. Ja nyt molempien joukkueiden sitten 3 pisteen prosentit ovat nousseet aika roimasti. Jonsson Katajan prosentti kauden takaa 62, Siikassilla 47. Nyt puhutaan erittäin kovasta prosentista. Heittoprosentti molemmilla 53. Hyvä tasoista koripalloa. Ja Seagulls johtaa levypallotilastoa yllättäen 23-18. Se on tärkeää. Katajan tasoista joukkuetta vastaan ei ole varaa antaa yhden yhtä turhaa hyökkäyslevypalloa. Antto Nikkarinen, 5 korjohtuista syöttöä jälleen kerran. Ja nähdäkseni siellä ei vielä ole rannikolla yhden yhtään, kuitenkin miehet olivat runkosarjan 2 parasta syöttäjää. Tässä tilastossa Nikkarinen nyt on tänään vetänyt kyllä pidemmän korren. Muutenkin rannikko on kyllä pidetty tänään erittäin tarkasti ja hyvin kiinni. Anteeksi, on siellä rannikolla 1 korjautunut syöttö ja 1 levypallo, 3 pistettä. Lindbom heitto ilmaan ja keskeltä sisään. Nyt pelaa kyllä Seagulls urmiossa. Ja yhtäkkiä ero on kasvanut Seagullsin hyväksi 11 pisteeseen. Kovalla asenteella tulee Larkaksen suojitit tähän 3. neljännekseen. Mäkeläinen taistelee hyvin ja antaa painetta sinne ja Lindbomin käsien kautta. Pallo päädystä yli. Kolme 23 jäljellä. Jälleen siellä Liia. Bristol sitten keskenään vääntävät. Tällä kertaa pallo jää helsinkiläiselle. Lee. Lindbom hakee oman ratkaisun. 3 pistettä. Tällä kertaa ei mene sisään. Bradley poimii levypallon. Bryant lähtee kuljettamaan pallon Mäkäläiselle. Mäkäläinen, Teemu Rannikko hakee itsensä vapaaksi. Siinä oli rannikon kokemusta, mutta tänään ei heitot tuli ja nyt Mäkäläinen sitten vetää. Lindbom sieltä kumoon ja ottaa itsellensä ensimmäisen henkilökohtaisen virheen. Kataja 3, Vesa Mäkäläinen, ensimmäinen henkilökohtainen virhe. Alkaako tässä hiukan turhautumisen merkkejä näkyä sitten Joensuun Katajan pelaajissa? Lee. Bristol vastassa, Lee kääntyy. Hyvin puolustaa Bristol loppuun asti, eikä Lee saa. Siitä ratkaisua katsoo tuomareihin anovasti, mutta ei siinä mitään väärää ollut. Bristol. Anteeksi Brian. Abel edessä, pallo Mäkäläiselle. Mäkäläinen vastaa Lindbom. Mäkäläinen lähtee ahtumaan Lindbom rikkoon. Lyö siinä hiukan sormille. On eri mieltä. 11. Lippu, ensimmäinen henkilökohtainen virhe, kolmas joukkue. Raymond Cowles nyt sitten vaihtoi nyt Jason Collin hänen tilalleen. Vaihtaa kentälle 20, Jason Huntley. Myöskin Katea vaihtaa kentälle 1, Ilari Seppälä. Salo Vilpas, Kaujan karhu ottelusarja jatkuu siis tosiaan keskiviikkona. Silloin Salossa pelataan sarjan kolmas ottelu ja tämän sarjan kolmas ottelu sitten Joensuussa torstaina. Hienoa on, että nämä kamppailut pelataan eri päivinä. Ei tarvitse kahden hienon pelin välillä pomppia ja valikoida, kumpaan katsoa saa katsoa kaikki. Otteluohjelman laatijalle siitä kyllä iso peukalo. Junnu Lee härkämäisesti tulee Lee sieltä väkisin ja laittaa pallon pussiin. 69-59 on tilanne. Viimeiset 2 minuuttia tästä kolmannesta neljänneksestä käyntiin.
Seagalshan oli tuossa ensimmäisessä kamppailussa tuo viimeisen neljänneksen erinomainen. Oli toki takaajan asemassa, ja takaajan asemassa on aina helpompi totta kai pelata. Pallo jää helsinkiläisille. Greg Gibson jakaa kentälaidalla kovasti ohjata. Larkas niin ikään ravaa tuota omaa vaihtopenkin edustaansa. Hermostuneen oloisesti. Nikkarinen lähtee kiertämään. Nyt toistuuko tämä sama kuvio? Eibel laidasta 3 pisteen heitto. Tällä kertaa menee kuitenkin ohi. Lindbomin käsien kautta menee. Ja Petri Velling tsemppaa kovasti omiaan myös. Seagalsin apuvalmentaja. Huomattavasti eläväisempi on kyllä helsinkiläisten valmennus ryhmä verrattuna joensuulaisiin. Mäkäläinen heitto ilman, mutta nyt ei onnistu. Ei onnistu millään. Mies joka turhautuu ja nyt keskittyy sitten selittämiseen ja siellä jää Nikkarinen täysin vapaaksi. Mäkäläinen vieläkin sinne tuomarille päin. Siinä nyt unohtuu mieltä pelaaminen, aivan täysin, ja Gibsonkin rauhoittelee. Siinä saa Nikkarinen täysin ilmaisen korin, kun Mäkäläinen keskittyy tuomarille mustuttamiseen ja Nikkarinen pääsee laittamaan helpot korit. Tämä on juuri tätä. Joensuun katajalla on taipumusta välillä syyllistyä tähän turhautumiseen, kun peli ei kulje. Nyt sieltä Seppälä myös käy antamassa Mäkäläiselle kommenttia. Tärkeintä on nyt, että joensuulaiset pysyvät omassa pelissään. Mitään ei ole vielä ratkennut. 12 pistettä on ero. Ja kun kyse on koripallosta, niin parissa minuutissa voi tapahtua vaikka ja mitä. Nyt siellä sitten odotellaan. Aha. Tilanteessa virhe. Katajan 23. Syracuse Bradley toinen. Syracuse Bradley on rikkonut siellä nyt. Sivurajalla jatketaan peliä. Heittokellon erossa on 5,6 sekuntia. Nikkarinen pysäyttää. Täällä pelataan varmasti pitkällä hyökkäyksellä, haetaan viimeiset pisteet tähän. Luultavasti tähän haetaan. Ja no se menee sitten aivan pipariksi. Ja tätä kolmatta neljättä jäljellä 12 sekuntia. Molemmat joukkueet vaihtavat Rion Brown vierasjoukkueelta Mäkäläisen tilalle ja Antti Niskanen tulee sitten Nikkarisen tilalle. 12,1 sekuntia edellä kolmatta neljännestä. 12 pisteen ero. Kotijoukkueen hyväksi. Bryant tuo pallon. Asken Rickerta haisee, saa pallon kuitenkin pussiin ja näin tämä kolmatkin neljännes on saatu pelattua ja tasan 10 pisteen ero. 71-61. Lloyd Seppelä on samalla rikkona. 20 pisteen rajan tämän illan osalta. Tänään loppu myyntyy. Tehtä tänään paikalla 1213. Helsinki Seagulls kiittää. Joo, siitä sitten tuo kuulutus. Kisahalli on loppuun myyty. Katsoja 1213. Varsin hyvä lukema. Vielä muutama seisomapaikan tänne pystyy sitten tuleviin peleihin varmasti myymään. Tunnelma on ollut hyvä. Raymond Cowles noussut kotijoukkueen tehokkaammaksi tänään 18 pistettä. Siihen päälle vielä 4 levypalloa, 1 kori ottanut syöttöön, niin Cowles ehdottomasti ollut joukkueen parhaimmistoa, etenkin tuo kolmas neljännes oli mieheltä aivan erinomainen. Siihen 16 pistettä. Ja nuo kaikki pisteet 5 minuutin sisään. Siellä oli semmoinen sähkösininen koko puku. Se on sukata ja 11 3 pisteen koria. Seagulls 10. Ne on erittäin hyviä lukemia. Aina kun yli 10 kolmasta opottaa pelin aikana, niin ollaan yleensä vahvoilla. Molemmat joukkueet ovat nyt sitten 3/4 jälkeen tehneet jo sen. Kataja on tällä kertaa
takaa jo asemassa, kun lähdetään ottelun viimeiseen neljännekseen. Katsotaan, miten Greg Gibsonin joukot reagoivat tähän tilanteeseen. Turhautuuko joukkue vieläkö? Kataja onnistuu kääntämään tämän pelin itselleen. Todella tasainen ottelupari myös. Viimeiset neljä joukkueen keskinäistä ovat siis kuitenkin menneet Ylösun Katajalle runkosarjassa jopa suht selvin lukemin. Tuo edellinen kamppailu oli siis tasainen. Sergius Bradley, tärkeä opotus heti tähän neljänneksen alkuun. Ja Katajapanit saavat hiukan syytä taputuksiin. Nikkarinen. Nyt oli erinomainen syöttö. Devon Thompson, kaksi pistettä ja syöttäjänä. Kukapa muukaan kuin Anton Nikkarinen. Nyt sitten menikö siellä korikin on rikki. Oliko nyt sen verran voimakas donkki, että kori meni hajalle. Katsotaan nyt sitten. On mielenkiintoinen tilanne. Kyllä se hiukan siirtyy siinä paikoillaan. Näin siinä käy. Koristelijan suoritetaan. Sen verran kova donkki Devante Opsonen, että koriteline meni paikoiltaan. Näin se sitten suoristetaan sinne. Tätä kyllä harvoin näkee. Eaglesin valmennusjohdosta siellä nyt käydään suoristamassa tuo ennen kuin peliä saadaan jatkettua. Nyt pitäisi kaikki olla sitten jälleen. Ja näin on kaikki kurkossa ja peliä jatketaan. Mielenkiintoinen episodi. 73-63. On ilmeisesti Devon Thompsonillekin pääsee serkut sen verran maistunut. Bryant laittaa sitten pallon pussiin ja ero kaventuu jälleen 8 pisteeseen. Cowells. Ei mene tuo heitto ilmaan. Anteeksi, sisään ilmaan totta kai. Siellä on kuitenkin virhe tapahtunut ennen sitä. Devante Upson hyökkää ja virhe siitä. Bryant. Upson tulee paineistamaan. 10 sekuntia heitto kellossa, mitä tekee Bryant? Vaikeasta paikasta ajautuu heittämään. Kuka sen sieltä itselleen nyt sitten saa? Hyvin pelataan siitä. Ilari Seppälä itsensä vapaaksi. Heitto ilmaan! Siellä on! Ilari Seppälä 23 pistettä tänään. Kataja nousee 5 pisteen päähän. Iso opotus. Howells. Nikkarinen. Lähtee ajamaan. Kaukalta 2 pisteen heitto ilman, ei mene sisään ja Real Brown poimii. Nyt on tullut Katoja hyvällä asentella tähän neljännekseen. Brown. Loistava syöttö. Howells pääsee hiukan väliin. Nyt on Howells siellä kuitenkin kompostelisi ja nyt siellä on sitten tilaa tulla Bristolilla. Ei saa palloa kuitenkaan koriin, mutta vapaa heitto viivalle. Näin se peli hetkessä jälleen muuttuu Devante Upson sitten vaihdon puolelle ja Gerald Lee Junior. Junnu Liina paremmin tunnettu. Sitten kentälle. Irvin Bristol.
vapaaheitto viivalla. Miehelle tänään vapaaheitto mukaan lukien 5 pistettä. Brian Bradley, Brown, Seppälä kaikki. Yli 10 pistettä tänään. Joukkueelta yli 10 pistettä. Sen on päässyt Cowboys Lee, Lindbom sekä Nick Karinen. Näin, yhtäkkiä se ero on enää 3 pistettä. Yhden hyökkäyksen ero, Nikkarinen. Lindbom. Rion Brown. On samaa mieltä tuomareiden kanssa. Bradley siellä rikkoo. Se on kolmas henkilökohtainen virhe. Samalla muuten vaaditaan se, meni minulta aivan ohi. Devontae Upsonilla on tullut virheet täyteen, joten hänen pelinsä on päättynyt. Upsonia ei siis tänään enää parkkeilla nähdä. Ja vapaaheitot ohi. Erinomaisesti pelattu heittopaikka Bradleylle siitä Bryantilla. Bryant jakaa Brownille. Brown tulee ja upottaa. Ja Larkas on pakotettu aika lisää. Kataja on iivinyt pisteen päähän alle 3 minuutissa. Näin se vain menee. 11-2 on tämä viimeinen neljännes nyt sitten. Tästä kohtaa on mennyt Joensuulaisille. Edellinen neljännes meni 27-15 kotijoukkue Seagullsille. Niin paljon on kokemusta Katajissa. Olipas se nyt sitten jälleen kerran vaikeaa. Rannikko ja kumppanit ovat olleet niin monta kertaa näissä tilanteissa, että takaa jo asemasta lähdetään viimeiselle neljännekselle. Seuraavaan Seagullsin ja Katajan kohtaaminen kisikellään on ensi sunnuntaina 23.4. kello 17. Oti joukkueelta kovimmat minuutit tänään kellottanut. Jason Conley karvan päälle 28 minuuttia. Sekin Raymond Cowell, Santa Nikkaren molemmat yli 26 minuuttia. 25,5 minuuttia Carl Lindbom. Vierasjoukkueelta Ilari Seppälä 27.30 peliaika. Rion Brown 26.40 ja sitten vielä yli 20 minuutin pelaajia. Sieltä löytyy Mäkäläinen ja Bristol. Lazarov ja Perttu eivät ole kumpikaan tänään vielä kokoonpanon merkitystä pelaajista kentälle päässyt. Niskanen on 17 sekuntin verran pelannut. Ja Timo Heinonen tosiaan on loukkaantumisen takia nyt sitten pois ja Upson on pelannut itsensä ulos. Joensuun Katajalla on nyt sitten kaikki avaimet kyllä käytössä, kun sieltä on 2 avainmiestä helsinkiläisiltä pois tämän pelin osalta. Siellä on enää Abel, Niskanen ja Weinberg vaihtomiehenä ja nyt katsotaan mitä Titsonin ryhmä tekee. Varmasti alkaa väsymys pikkuhiljaa painamaan Kollin ja kumppaneiden jaloissa, ja kuten tästä huomaa, sieltä saa Seppälä kävellä korinalle, mutta ei saa laitettua palloa tällä kertaa sisään. Kolli, Nikkarinen. Oli huono syöttö. Rion Brown ja Raymond Cowell joutui rikkomaan. Jason Cole vaihtoi Remy Abel hänen tilalleen. Peli jatketaan Katajan sivurajalla 22 sekuntia hyökkäysaikaa. Bryant hakee, oi nyt siinä. Ja Nikkari sinne virheen nähdäkseni. Se on hänen kolmas. Se on kyllä ehkä hiukan helpollainen ja nyt käy kyllä
Nyt käy Larkas todella kuumana. Nyt täytyy helsinkiläisten keskittyä pelaamiseen. Erittäin lämpöisenä käy Larkas tällä hetkellä. Sieltä pussiin. Ja sarkastiset taputukset sieltä sitten tuomariston suuntaan. Molemmat sisään Äijönsuun katoja on syntynyt johtoon. Hetki sitten peli oli täysin Seagullsin hallinnassa. Seagulls johti jo 12 pisteellä. 5 minuuttia eteenpäin. Joensuun katoja johtaa. Mikkarinen heitto ilmaan, ei mene sisään. Ja se jää Seagullsille tuo. Ei, kyllä se katajalle jää. Hetkonen nyt sitten. Nyt käy Larkas niin kuumana, että Vellin käy hänet vetämässä sieltä pois. Nyt ei meinaa tuomarilla pysyä kyllä homma hallussa. Seagullsin pallohon jatketaan. Ville selkeä, Ari Malkamäki, Karnelaan, Andersson nyt kuveri kolmikolla hiukan meinaa lipsua tässä paineessa. Gibson on eri mieltä tästä. En tiedä, onko kumpikaan päävalmentajasta nyt tyytyväinen tähän tuomarin toimintaan tällä hetkellä, mutta Raymond Cowell on edelleen huimassa iskussa. 21 pistettä tänään. Seagulls kääntää jälleen kerran ottelun edukseen. Jason Colley on tulossa takaisin kentälle. Seagulls 11 lippu, toinen henkilökohtainen virhe, Kiitos joukkueen virhe. Junnuli vaihtoon. Niskanen pitää itseään lämpimänä. Siellä on tänään siis pelannut vain 17 sekuntia, mutta varmasti mies tulee tänään vielä pelaamaan. On tuo kuormitus niin kova Mikkarisella ja Conleylla ja Cowellsilla. Sunnuntainahan tosiaan täällä pelataan sitten sarjan neljäs kamppailu Töölön kisahallissa kello 17 alkaen. Joensuun kataja tasoittaa molempien vapaaheittojen myötä tilanteeksi tasan 76. Kun 5:40 on jäljellä, Nikkarinen on erinomainen nousu Antto Nikkariselta. Aitaa pallon tyylikkästi pussinaa jälleen kerran Seagulls johtoon. Kymmenkunta kertaa on johtoasema vaihtunut. Tämän Teemu Rannikko on tulossa myös hetken kuluttua kentälle. Brian ohjaa peliä. Risto tulee tekemään screenin. Nikkarinen jää siihen. Brian tekee itselleen tilaa. Ja saa laitettua pallon tyylikkästi Lindholmin ohi. Tasan 78. Erittäin tasaisissa merkeissä. Lindblom, hyvä askelharhautus. Sieltä sitten virhe. Kenelle se tulee? Joka tapauksessa Mäkäläinen ja Rannikko sisään Bradley vaihtoon. Se on Bradleyn neljäs henkilökohtainen virhe, hän menee hetkeksi vaihtoehtona, samalla Ilari Seppälä myös. Kapaja paikkaa kentälle 9, Teemu Rannikko. Anteeksi. Ja Rion Brown rikko. Kapaja 9, Teemu Rannikko, kolmas henkilökohtainen. Ei vaan, Teemu Rannikko, anteeksi. Peleotetaan Sigurdsien päätörajalla. Merkeusaikaa 14 sekuntia. Rannikolle virhe. Nikkarinen ja oi oi oi. Siinä ei nyt mene ajatukset jälleen kerran aivan yhteen. Bryant pallossa, Cowells edessä. Rion Brown. Heitto ilmaan, ei mene sisään. Bristol kuitenkin poimii pallon, pelaa takaisin Bryantille.
Ryan lähtee haastamaan. Askel taakse, heitto ilmaan, ei mene sekään sisään, mutta Bristol jälleen kerran ja nyt sitten joutuu rikkomaan. Anton Ikkarinen, se on hänen neljäs virhe. Alex Weinberg, Junnuli, kentälle Eivöl, Ikkarinen vaihtoon. Nyt saa Ikkarinenkin olla sitten tarkkana, jos Ikkarinenkin tästä joutuu vielä pelistä sivuun, niin sitten on, se on lopun alkua siinä kohtaa. Bristol lupottaa. Kato jälleen johtoon. Olemat heitot sisään ja myös on katoja kahden pisteen johtoa. Weinberg, Conley. Teemu Rannikko, neljäs henkilökohtainen, neljäs joukkuevirhe. Seagullsille joukkuevirheet ovat siis täynnä. Weinberg. Ja mitä siellä nyt sitten? Johos! Teemu Rannikolla on virheet täytänä hänen. Iltapuhteensa sitten loppuu myös siihen. 18,5 minuuttia peliaikaa. 3 pistettä, 1 korjohtunut syöttö, 1 levypallo. Miehen tilastot ei varmasti seikin muistoisin pelimiehen uralla. Junnuli, toinen vapaaehto sisään, Seagulls yhden pisteen päähän. 79-80, kun 4 minuuttia on. Viimeistä neljästä jäljellä. Nähdäänkö tänään jatkoaika? Tänään ottelu on jäljellä 4 minuuttia. Bryant. Saa itsensä vapaaksi, heitto kuitenkin rautojen kautta Jason Conleyn käsiin. Devonta Upson, Teemu Rannikko. Timo Heinonen pelaajat, jotka eivät tänään varmuudella tule enää pelaamaan. Conley ja ai siellä nyt sitten. Conley syyllistyy tähän yksin yrittämiseen. Haluaa tietysti ratkaista peliä. Bryant. Kaksoskuljetusta huutaa siellä. Mikko Larkat, mutta ei mene läpi tuomaristolle. Ja Mäkäläinen käy nostamassa 2 pistettä, näin katsotaan jälleen 3 pisteen johtoa, viimeiset 3 minuuttia. Junnuli, loistava syöttö, Weinberg, hänet blokataan. Kervin Bristolia rauhoittaa, nyt on. Kataja on kääntänyt tämän pelin ja on vahvasti kuskin paikalla. Ottaako se toisen kiinnityksen finaalipaikkaan? Nyt näyttää vahvasti siltä. Larkas näyttää aika lisää. Aika lisää, aika on Seagulls. 79-84, 2.47 ottelua jäljellä. Ei aivan kestänyt nyt sitten 40 minuuttia helsinkiläisten peli. 23-8 on mennyt tämä viimeinen neljännes Joensuun Katajalle. Silloin kun piti alkaa pelaamaan, niin tuo kokenut ryhmä sen juuri aloittaa. Mikäli Joensuun Kataja tämän voittaa, niin se on kyllä sarjan kannalta iso voitto. 2-0 ottelusarjan johtoon. Ja kolmas peli Joensuussa. Se on 5. perättäinen voitto näistä keskinäisistä tämän kauden aikana. Miten saa Larkas käännettyä tuon kurssin vielä? Muuten tie johtaa tälläkin kaudella pronssipeliin.
kyllähän Seagullsilla ehdottomasti. Mitalipelit oli ennen kauden alkua tavoite, ja kauden aikana tavoite on varmasti kirkastunut vain, että kulta kelpaa. Ja varmasti on suuri pettymys pronssipeliin joutua tässä kohtaa, vaikka ennen kauden alkua tosiaan mitalipelit oli se päätavoite. Ei tule nyt valmista jälkeä. Väsymys alkaa hiukan näkyä keltapaidoissa. Kaksi ja puoli minuuttia jäljellä. Rion Brown vastaan Anton Ikkarinen. Mäkäläinen ottaa siitä harautuksella. Rion Brown heitto ilmaan, ei mene sisään. Jason Colley lähtee kääntämään. Nyt hänen täytyy rauhoittaa. Tulee sieltä kuitenkin itse siinä ilmeisesti nyt. Katsotaas nyt, mikä siellä on tuomio. Ainakin siellä käydään luukkuamassa. Ilmeisesti... Vapajan 25, Darren Bryant, tekninen virhe, toinen henkilö. Ja Bryantilla tekninen virhe. No se laittaa tämän homman mielenkiintoiseksi. Delian vapahetta viivalla, 8 kohta Rainbow Doubles, 1. Vapahetta suomi, tämän jälkeen jatketaan Seagullsien sivurajalla. Ja Greg Gibson käy siellä tiukkaa keskustelua. Ja tekninen virhe joka tapauksessa nyt. Kyllä rehellisyyden nimessä täytyy sanoa, että en ole aivan varma, olenko samaa mieltä. Tuosta tuomiosta, mutta Remy Crowell. Pallo pussiin ja Seagullsin pallonhallinnalla jatketaan näin. Seagullsilla mahdollisuus tasoittaa tämä peli tämän hyökkäyksen myötä. Vai ilmeisesti siellä... Erikseni Gibson pyytää nyt aikaa lisää, mutta sitä ei anneta. Erikoisia vaiheita pelistä. Kolle. Nyt on Ikkarisella heittopaikka. Täysin vapaa 3-pisteheitto! Seagulls kääntää. Seagulls menee johtoon. 85-84. Viimeiset 2 minuuttia. Ja Jason Colley rikkoo, kyllä. Joukkojen vedet ovat täynnä, joten... Bryant vapaaheitto viivalle. Jordan Bryant, jonka heittoprosentti on 77,9 nimenomaan vapaa. Heitto viivalta. Sitten Lindblom vaihto on Abel tilalle. Vahvasti haisee jatkoajalta tänään. Sellainen on kutina ollut pitkin iltaa. Nyt sitten Bryant epäonnistuu vapaaheitossa. Tähän mennessä Kataja heittänyt kaikki 12 vapaaheittoa sisään. Nyt ensimmäinen epäonnistuminen. Ja mihin paikkaan? Toinen sisään. 13-14 Katajan vapaaheitot. Seagullsin vastaava 7-13. Siinä on iso ero. Näissä peleissä ne pisteet tuolta viivalta ovat isossa osassa. Näin tilanne kuitenkin tasan 85. Ikkarinen. Seppälä rikkoo. Ei, onko se Bradley kuitenkin, hän näyttää siellä. Siinä nyt oli Crystal Bradley Seppälä kaikki siellä kimpussa. Jos se Bradley on, niin se tarkoittaa sitä, että hänen pelinsä loppuu tähän, mutta... Bristolille kolmas henkilökohtainen virhe. Jason Conley. Vapaaheitto sisään. Seagullsi jälleen johtoon. Molemmat sisään näin ollen. Seagulls 2 pisteen johtoon, kun 1.5 minuuttia on jäljellä. Kisahalli.
Mielenkiintoista on nähdä ottelun jälkeinen lehdistötilaisuus, mitä mieltä valmentajat ovat pelistä ja etenkin sen sitä huomaroinnista. Hiukan on karannut. Vesistä ja on ollut liian kova paine. Jai! Sieltä se pallo. Väkisin. Toivotaan korja. Nyt on kyllä vaikea sanoa, kuka sen sieltä lopulta tekee. Ikkarin ja häntä kyllä rikotaan. Ja nyt sitten katsotaan, onko se Bratton vai Bristol. Ja Bristol on nähdäkseni mies, jolla virhe merkitään kyllä. Bradley ja Bristol, molemmilla nyt 4 virhettä. Ikkarisilla myös 4 virhettä, joten tässä nyt ollaan sitten aivan äärirajoilla. Rannikko ja Apson ovat siis pelanneet itsensä ja ulos. Heinonen on loukkaantunut. Ikkarin laittaa molemmat vapaaheitot sisään. Viimeinen minuutti käynnissä, Seagulls johtaa 2 pisteellä, 29-87. Käsin kosketeltava on tunnelma kisahallissa tällä hetkellä. Bryant hakee 2 pisteen heiton, meneekö sisään? Ei mene, ja Raymond Cowell on se, joka poimii levypallon. 35 sekuntia aikaa, Larkas ohjaa. Huimaa taistelua. Mitä tekee Kauvolis? Pelaa Liille. Lee vastaan Bristol. Nikkarinen ja laittaa pallon pussiin. Seagulls 4 pisteen johtoon. 19,5 sekuntia edelleen. Tuuletuksesta näkee, että nyt tekee hyvää. Nyt on Seagulls lähellä tasoittaa tämä ottelusarja. On ollut sellaista vuoristorataa tämä kamppailu, että Ei ole kyllä tämmöistä draaman kaarta kukaan voi käsikirjoittaa. Tuomaristo nyt kokoontuu siellä. Ja kuten todettu noin 100 kertaa lähetyksen aikana, niin tämä ottelusarja jatkuu kisahallin osalta sitten ensi sunnuntaina kello 17. Sarja tosin jatkuu 3. peli torstaina Joensuussa. Ja keskiviikkona siis 3. peli. Ottelusarjasta Salon Vilpas, Kauhajan Karhu. Normaaliin aikaan kello 18.30. Kaikki pelithän on katsottavissa tuttuun tapaan osoitteesta fanseat.com. Salon Vilpas Kauhajan Karhu ottelu keskiviikkona on myös katsottavissa Veikkaus TV:n kautta, joten vaan siitä Veikkaus TV näyttää tuon pelin. Nyt kuitenkin keskitytään tähän viimeiseen 19,5 sekuntiin. Antti Niskanen, joukkueen kapteeni, on tullut myös kentälle tuomaan energiaa tähän loppuun. Rion Brown heitto ilmaan, ei mennä sisään. Se on kolme poimia lämpipalloon! Ja Ilari Seppälä joutuu rikkomaan, kyllä. Bradley on siinä myös, mutta hän ei voi rikkoa, hän tietää, että hän lentää ulos seuraavasta. Näin ollen Seppälä ottaa ensimmäisen henkilökohtaisen virheensä. Ja nyt on sitten tärkeä heiton Jason Collilla. Tilanne 91-87. Yleisö täällä nyt on sen verran luottavaisin mielin, että laittaa jo takkia niskaan. Ja osa Joensuun Katajan kannattajistakin poistuu täältä. Vaikka kyllähän tässä vielä on mahdollisuus. Paljon se toki vaatii, mutta näitä se juuri vaatii. Jason Collin ensimmäinen heitto ohi. Bryant ja Larkas keskenään siellä käyvät keskustelua. Hyvässä hengessä kuitenkin. Jason Collin toinen heitto sisään, 5 pistettä on ero. Ja ilmeisesti tähän vielä sitten Gibson ottaa aika lisän. Kyllä. 11,1 sekuntia jäljellä. 5 pistettä ero. 5 pistettä oli myös joukkueen ero.
tuon edellisen ottelun päätyttyä silloin 89-84. Ottelua siis jäljellä 11 sekuntia. Onko se näyttää siltä, että Seagulls katkaisee tuon neljän ottelun tappioputken Katajia vastaan? Ottaa sen historian neljännen voittonsa Korisliigasta Joensuun Katajista. Kaikki ottelut mukaan lukien. Seuraava välierä otteluun pelataan Joensuun saa tämän viikon torstaina. Tällä fysiksellä pelataan jälleen sunnuntaina 23. huhtikuuta 17.00. Nähdään silloin. Antoni Ikkarinen tänään 25 pistettä. Siihen vielä päälle 8 syöttöä, niin mies on ollut kyllä jälleen kerran elementissään. Raymond Powers 22 pistettä, Carl Lindström 12 pistettä. Käsiä yhteen, missä haluaa teitä tarvitaan. Rion Brown. Bradley hakee vielä heiton. Se ei mene sisään. Ja näin kyllä se jää. Se jää Helsingissä. Näin tämä kyllä tarkoittaa sitten sitä, että Seagulls voittaa tämän ottelun. Seagulls voittaa kentälle 4. Antoni Ikkarinen kentälle. 4.1 sekuntia on jäljellä. Niskanen. Ja vielä sieltä tulee Bryant ja rikkoo ja näin. Antti Niskasella mahdollisuus päästä myös tilastoihin tämän ottelun osalta. Varmaan kuitenkin se, että tämä ottelusarja tasoittuu 1-1. Seagulls pelaa hyvän pelin. Niskanen ei ensimmäinen vapaaheitto ei mennä sisään. Toinen sisään Larkas siellä Kollille sanoi, että älä mene siihen. Näin! Toinen välieräottelu päättyy! Kotijoukkue Helsingin Seagullsin voittoa lukemin 93-87. Tämä ottelusarja jatkuu torstaina Joensuussa. Hieno koripalloilta. Alkuilta takana. Kellohan lähempelee vasta 6, joten tässä vielä ehtii pääsee saunaankin. Ja pashan syöntiin. Siellä vielä tuomaristolle. Tulee kovaa tekstiä sitten. Nähdäkseni Atte Pertulta, joka tänään pelannut minuuttiakaan tuota Joensuun Katajan puolelta. Parhaiten pelaajien palkitseminen vielä tähän. Ilari Seppälä on vierasjoukkojen paras pelaaja. Hän ansaitusti 23 pistettä. Isilevi palloa yksi kori ottanut syöttöön. Numerolla 18 Aidin Raymond. Raymond Cowles kotijoukkueelta, joka siitä pelasi aivan järkyttävän kovan kolmannen minneksi. Nakotti 16 pistettä siihen. Kaiken kaikkiaan 22 pistettä tänään. 5 levypalloa. Palkitsee jokaisesta pelistä molemmista joukkueista MVP-pelaajan. MVP-palkinnon tarjoaa Gigantti Forum. Näin, tämä ilta alkaa pikkuhiljaa olla paketissa ja ottelusarja jatkuu, kuten nyt todettu jo keskiviikkona. Anteeksi, torstaina Joensuussa ja sunnuntaina. Sitten kello 17 pelataan täällä Töölön kisahallissa tuo neljäs kamppailu. Ottelu tuttuun tapaan fansiit.comista siihen asti selostama kiittää ja kuittaa. Ja toivottaa hyvää illan jatkoa. Silloin tätä erää Seagulls kiittää.